Hei! Se on nelipeli, Mape, Jason ja Mika. Ja tänään katsellaan hieman kotimaisia tuotoksia. Suomi! Paras lähdön merkeissä. Eli... Michael Havery Productions presents... Kyllä. Kyllä on tiukkaa Michael Havery Productions. Joo, kiitos Mika Haveri, Harry Kruger ja Rudolf Westerholm ja muut housemarkkujen kovat urhot ja urhottaret ovat tehneet seuraavan eeppisen highscore-pohjaisen räiskintäpelinsä. Hyvin paljon sukua Resogunille, myöskin Super Stardustille ja Stardust Deltoille, eli Nex Machina, eli Death Machine. Tämä on aika helppo selittää sillä, että mä otan Mikan pelaan tätä. Sick. Mikä sä haluat Mika olla? Ei harmaan taivisessa, kun mä oon nähnyt video tässä, mutta... Okei, sä oot experienced pelaaja. Siinä on sulle ohjeet. Aika simppeli meininki. Twin stick shooteri, asetatte ohjaajat reskiin, mutta vasen yläliipasin on myös dash, ja oikein liipasin on special. Onks mun iframeja mun dashes? On. Sweet. Sit vaan pistä kaiken nekkuun. Ainoa mitä mun tarvii tehdä. No, get clear. Ja... Tahti on aika lailla tämä peli ensimmäisestä ruudusta peli viimeiseen. Joo, eli otettiin niinku saman tien sillä lailla luulot pois, että tiedät niin sanotusti. Joo. Kaikki bokselit. Joo, tää on all the boxels. Jos on tosiaan Resogunia pelannut, niin tää on hyvin samaa hengenheimoa. Mm-hmm. Tää visuaalinen tyyli, kaikki on rakennettu tämmöistä pienistä 3D-pikseleistä, jotka tosiaan räjähtää tällä maailman mässysti. Ihmisiäkin näköjään kyllä. Pelastellaan tuolla. Sama homma jatkuu, että... Rescue all humans. Yksi tämmöinen näinäs pikkuinen leveli, niin tosiaan kaikki vihot pitää tappaa. Ja sitten tämä automaattisesti siirtää sitten siitä seuraavaan ruutuun. Mä itse tätä pelannut aika kauan sitten jo ensimmäisen kerran tämmöisen niin kuin tunnustuksena. Olen ihan alfa-versioikin pelannut tuolla housemarkoilla. Tämä oli hieman erilainen peli vielä silloin. Mä oon hienosti seurannut tämän pelin kehitystä tässä vuosien saatossa, että tää on niinku muokkaantunut tämmöseks niinku todella hiotuks. Kiinnittänyt huomioon. Hiotuks tota kokonaisuudeksi. Tosi tiukka pelattavuus. Aina voi syyttää vaan itteensä, jos kuolee. No. Tässä on 3-4 vaikeustasoa, mikä pelaa tällä NS-normaalilla. Tässä jos kuolee, niin tää aina nollaa tän kentän, missä nyt oot. Joo. Jos pelaa easillä, niin se jatkaa suoraan sitten, missä sä oot sillä hetkellä, kun kuolee. Ei mene rikki, se voi opettaa sinne dashin. Täysin tietysti kuitenkaan. Joo, tässä on aika nopea tämmönen sensory overload, että oppii pelaa. Hyvä, chillissäkin. Saisi olla joku just frame. Dashi, koska se... Ei, kun sä hitin, se on yksi. Sä löyt shieldin, niin sä oot kestetyn heitin. Tätä kun tämmönen perustuta... Resogunista tuttu vähän tämmönen mölliä, kun tulee syömään niitä ihmisiä sitten. Joo. Sitten rupeaa hätäkellot soimaan ja... Paniikki. Tulee lisää aikapainetta päälle. Tässä on ehkä vähän niinku liikaa dataa nyt samoin. Mä ymmärrän minkä takia sekin, että sillä lailla, että parempi antaa Mikan pelata, kun selittää tässä samalla, koska... Yes. Sitten kun rupeaa kuolemaan, niin sitten kuolee monta kertaa putkeen ja sitten koko peli menee siitä. Hienosti mönkään. Me ei pysty dashaamaan niin nopeasti. Joo, tässä sä taas tarvitset sen upgrade. Tässä meillä tosiaan löytyy erilaisia aseita. Tuossa on weapon spreadi sulle, että sä toimittain tämän tutun kontratyylisen. Sulla tuossa hahmon päällä näkyy toi dash-mittari. Sen pitää ladata, että dashaa sen kerran. Se on extra life, kun se on nurkassa. Hyvä. Sä oot tosiaan triple dash esimerkiksi tässä. Saat special weaponeja sinne toiseen liipasimeen. Erilaisia auttavia työkaluja. Muuten tää on hyvin simppeli, että sulla on tää räiskintä ja se dashi. Tää on sitä muuta sä et tarvit tässä. Ne lisäaseet tuo sellanen pienen niinku taktisen edun jonkinlaisiin tilanteisiin. Mutta tää on just se pedigree, mikä tota Housemark taitaa. Että näin niinku siis näin yksinkertaisista elementeistä, niin se on loppujen lopuksi tosi haastavaa. No. Luoda sellanen peli, mikä tota vetoaa ihmisiin, mut sehän ne Resoganilla ja Alienationilla ja monilla muilla on kuitenkin tehnyt. Kyllä. Helppo oppia, hankala masteroida. Et sillä lailla, jos miettii vaikka nelinpelistäkin edesmennyttä Sebastian Websteria. Rip in peace. Rip in peace. Niin se oli kans
mies, joka pääsääntöisesti ei välttämättä tämän tyyppisistä peleistä niin normisti olisi digannut, mutta sehän, siis sehän niin kuin, sille meni joku ihan täys psykoosi Resogunista. Suurin piirtein, joo. Että se niin jossain vaiheessa, ei varmaan puoleen vuoteen, mitä muut tehnyt. Joo, eli joku näissä Housemarquein peleissä se, että se aiheuttaa just se, että se osuu jonnekin sinne putkiaivo hermo nautintokeskukseen. Kyllä. Ja sit tässä on hyvin samantyyppinen, että sä kun sä oppii jännäs pelaamaan ja sä tiedät, mitä sä pitää tehdä, niin sieltä mä kunnon killerilaisen itse vähän vastaaksi. Don't go there. Mä luulen, että vetää 360. Joo, ei. Sä näet sen heinän kattelemaan. Niin tässä oppii tavallaan, kun näkee asiat, mitä sä tarvii nähdä, tässä oppii pelaan. Ois sieltä taas tavallaan. Two points sieltä! Yes. Ja sä tiedät, sit kun sä rupeat pelaan tässä lailla, just sillä NS Highscore mentaliteetillä, niin kuin vanhoina arcade-pelejä pelataan, koko ajan pisteet juoksee oikeassa yläkulmassa, näkyy paljon sulla ihmisiä ja minkälainen pistekerroin sulla on. Nimenomaan se pistekertoimen, joo, se pistekertoimen ylläpitäminen on niinku kaikkein niin se A ja O tässä. Et yleensä jos kuolet kerran, niin sillä on okei, jotain saavusta. Ja jokainen on vähän niinku tuollainen haaste-areena. On, nää on nimenomaan just semmosia, että sun pitää vähän niinku treenaa näitä leveleitä, että sä tiedät missä ne jekut on. Ja tossa noin tuonne mato, niin saat sitä aina ylimmäisen pistekertoimen. Jos sä vedät koko, joo, koko madon putken. Tuolla on aselaatikko ylhää, sä avaat sen. Ai, se laaseri esimerkiksi. Onks tää mun, onks tää niinku alternative? Se on nyt se oikee ärrykkönen ampuu, että se hitaa laaserin. Voit testata sen keitentä alussa. Testata sitä mua jotain tapettavaa. Mä painoista vähän ja sitten tämmöis. Sitä vedät pois. Joo, mä näin joku, että pienen mä liikaa on siinä. Pidä pois sen ärrykkästä. Noo! Tietysti se on triple dash sulle nyt, jees. Luojankin. Nyt se on dashia kolme kertaa. Tää Death Star-laaseri on sanonut, että se hahmo melkein hidastuu paikalleen, mutta se tommonen iso möllin tappaminen onnistuu niinku hetkessä. Mm. Eli aina ampuu vaan se kohteen, kun se on iso pallo, niin siihen se laaseri niin se tuhoutuu saman tien oikeastaan. Mutta se on niin tuottu, että vaikuttaa ohjaamiseen toi. Jep, se on nimenomaan se, että se on niinku tähän pois, jees. Noin kuolen räjähtää jotenkin tuolla vielä kuuliks. Niin tässä on just tämmönen, just tommosin detoiksi, että kun saat rauhassa ja saatte liikkuu, niin silloin vetään se laaseri. Very nice. Sitten on missä raketeheiti löytyy, miekka löytyy tietenkin kaikille HC-tyypeille. Ja sitten tämmönen smartphone, mikä lähtee sun ympärillä ja muita tämmösiä kunnon tukiaseita. Joo. Siin tulee asia. Tää on aika pitkälti just sitä, mitä mä kuvittelinkin, että niin kuin kaikkien niiden videoiden ja giffien ja näiden muiden perusteella. Niin tää on kyllä, aika pitkälti 100% sitä, mitä mä kuvittelin, että tää tulee olemaan. Jep, mutta se on Housemarquen tapauksessa hyvä. Niin, mä en tarkoittaa tätä missään tapauksessa, mä tarkoittaa negatiivisesti. Joo. Koska on... just puhuit, että hinkkaa tätä pelattavuutta niin paljon siellä, että se on tosiaan konsultoitu tätä... mikäs tää nyt oli? Tukku nimihän täysin. Eugene Jarvis, joka on näistä ihan kunnon Atari-aikojen arcade-peleistä tuttu tuonne legendaarinen äijä, niin... Nykyään The Housemarquen kanssa ollut. Niin. Tää Next Machinahan nyt oli tämä. Tässä on jo nimenomaan konsultti ollut mukana. Tää on se projekti, mitä ne rupes tekemään. Joo. Ja on ollut jeesaamassa tosiaan Harry Krueger, joka on pelin pääsuunnittelija, niin on oikein niinku vielä hiottu nämä pistemekaniikat ja just tämmönen niinku, no, tuttu tiukka pelattavuus. Joo. Oikein niinku loppuun. Helpon näköisesti meni. Vikalla laitteella meni läpi, hyvä. I did it! Sitten peli kertoo sulle vielä, että miten sinä sen suoritit, eli 39/77 ihmisiä. Jesus! 0/5 Secret Humansia ja ne 6 minaa meni siinä aikaa. Mm-hmm. Se on niinku aika niinku hyvä suoritus. Ja tossa niinku näkee, että vähän mulla jäi vielä näkemättä juttuja sieltä. Niin, mä luin kiinnittänyt aika paljon huomiota just noihin kaikkiin humansseihin sun muihin. Joo. Niin katsopas, täällä on tosiaan tässä pääjuonen läpi lisäksi, missä on tosiaan nämä vaikeustasot, niin sitten on vielä tämmönen areena, jossa on oikein tämmösiä challenge-tiloja, eli kuinka paljon saat pisteitä per kenttä. Niin vois ehkä näyttää tässä niinku vielä saman kentän, mitä tässä niinku kokeneempi pelaaja näyttää. Pitäis tavallaan tehdä tai jännäs kannattaa. Nyt ekaks näette, miten pelataan päin vittu. Nyt näette, miten tää oikeesti pitäis pelata. Jätään tuolle henkiä, sanotaan, että muukastaa sitten kumman tuolta talteen. Tuolla on tornipiilossa tuolla, tai tarvitsee tehdä pistettä tuolteen. Miten mua olisi tarkoitus ottaa tähän? Ei mitenkään. Koska pelaamalla. Tää on tietysti niin, että niinku, ne on tosi kivoja, missä sä löydät, että saa that's my point! Tulee aha-elämyksiä sitten. Ui, katsotaan, mokas heti, kun se selittää. Noniin, ei mitään. Selkeästi ongelmia tuossa niinku
suu- ja käsikoneet. Joo, tai just semmoinen peli, että kun itsekin tätä on jonkun verran pelannut, niin sitten pitää olla sellainen mekin niinku suorittaa, että sä oot niinku kunnon asennon ja sitten niinku ei mitään häiriötekijöitä ja tota, taltaan sitten niinku rauhassa. Eli pitää yhden henkiin, niin se rupeaa hohtaan tuollain tota, viulottinen, mä tiedän, että se on niinku se viimeinen. No. Tota, eikö sitä laittu vielä? Sitten tuo toi tornipaskaksi. Naista, salarit tänne pääsee hakemaan aseen täältä. No huh. No. Ja sitten tosta vielä, ei oo se ajatus. Se on tämmönen, vielä tämmönen Perfect Escape-tyyppinen dash, tuomme meidän pikkumöllisiä karkuun, että saa vielä bonuspisteitä. Tuotetaan Secret Exit vielä ulos. Sitten miten mikä herättää tuota ihmisiä. No, tuota on aselaadikko, mutta mä en tarvinnut toista asetta. Tosta! Ei oo missä sen kaikki on aselaadikkoita kaikkea. No, sehän tuo sitten uudelleen pelu. Niin, ja tossa tos on kyllä kieltämättä, niin nyt kun ei itse pelaa, niin se kertoo huomattavasti enemmän kattelee ympärillesi, koska kyllä. Silloin kun se itse pelaa, niin se ohjaa, sä oot niinku joudut vaikuttamaan tuohon, mistä toi dude menee tuohon, niin sulla ei oikeasti aikaa hirveästi katsella ympärille samaa. Näet silleen yhtäkkiä, bokseleita, pikseleitä, punaista, sinistä, vihreitä, violettia. No, just nää värien tunnistamista on yksi tärkeä, mikä tässä oppii kanssa, että sä olet tämän hahmon laaserin värin, voit itse valita tämän unlockkaan, sit sä opit tavallaan. Mikään tota, niinku, ei kerro sulle ensimmäisen kerralla yhtään mitään, se vaan silleen, what the fuck is this, what the fuck is that, meni koko aika. Sitten kun sä opit tavallaan nyt tietää, että mikä se hajottava, hajotettavaa tässä ympäristössä. Mä rupesin kanssa katsoa, että tuossa on noit tommosia niinku tavallaan... Selkeästi semmosia. Niin tosi sinivihreä trailo ja noin yhdenlaiset bosseista tuossa. Sitten on jotain vähän kallista karttaa ja jatkuu meininki. Ja sitten sekin, että tässä niinku, onkohan mä nyt saanut jossain kohtaa silleen... Tota, että mäkään niin perfect clearia tästä ei saanut koskaan vielä. Joo, niin ei tarvii kuolla kertaakaan vetää kaikki. Joo, ja sitten nimenomaan löytääkin ne secretit, että... Niin, mutta on sitä syksyä, kun sä treenaat sitä ja taas sen niinku tiedät, mitä se niinku vaatii, tai niin, niin sit se on se... Mutta tässä ehkä opettaa tuttu tähän näin, että aah, toki siinä on näin, sit sä niinku ehkä kiffaa jotain, mitä mulla tätä tehdä paljon. Mä kiinnitin liikaa huomioon tuon tässä. Joo, tässä pystyy vaikuttamaan kanssa kaikki tämmöisiä, niinku, noin mikä on niinku merkattu, sä opettavaan tunnistaa ne. Sitten, niin, mutta täytyy... sitten taas ehkä seuraavalla kerralla mä olisin ehkä voinut kiinnittää enemmän huomiota siihen. Joo. Ja sitten toinen mikä on, että älä tuhoa kaikkia vielä se heti vaan. Ja niin kuin, ensin kannattaa tutkia tämä kartta läpi kokonaan ja sitten vasta niin kuin, tota, se viimeinen mölli niittaa. Niin tällä tavalla mä oon nyt päässyt tähän kaksi bonusleveliä ja tullut tähän lisää. Eli näitä tämmösiä, mistä sitten nimenomaan hinkkaa noita pisteitä sitten itsellesi. Joo. Pitää kombo yllään. Joo. Tosiaan tässä se kuoleminen on oikein kovin rankka sitten, että... Sitä kun tapahtuu, niin sitten... Toinen kohta sitten taas viimeinen sitten dash. Koska jos ne ihmiset jää tänne, kun sä lähdet menee, niin sitten ne vaan jää sinne, että sä saakka niitä pisteitä. Mm. Mä kuvittelin ekaan, kun mun pitäisi se loppuu siihen, kun mä pelastan ne kaikki siitä, niin ne sitten jää jossain vaiheessa pari, niin mä olen, ja kun nimeltä loppuu siihen, kun sä tapat sen vikan vihollisen ton, ja nyt taas tapat ihmisen. Koska jos se ihminen jää siihen, niin sä menetit sen. Niin. Pitää pelastaa ne ennen, kun sä tapat viimeiset viholliset, niin se tekee tähän sen pienen niinku... taktisen jutun, se oli, okei, mä en vielä voi tappaa tuota, mutta mun on pakko mennä. Ja sitten aika, jos sä haluat laskea vielä sekunteja, niin se on toinen. Että se olisi näitä lisäpelimuotoja esimerkiksi, että sun pitää kerran mahdollisimman paljon pisteitä 4 minuutissa, joka kuinka pitkällä sä pääset siinä ajassa. Niin. Näin, kun toikin on tommonen tosi niinku, nokkela, yksinkertainen pelisuunnittelullinen oivallus, että siihen, että toi pakottaa liikkumaan, että sä et voi lähdä niinku, hinkkaa mihinkään nurkkaan. Edellyttää, että sä haluat sitten niinku, saada se parhaan mahdollisen tuloksen, mutta nää on niitä juttuja, missä Housemarque on vaan niin parempi kuin suurin osa kaikista muista. Tämä on kyllä osa tämän genren. Kyllä. Tässä se näyttää ylhäällä tuosta pölyä tuolla noin. Siellä on salari kanssa. Ne oppii tunnistamaan noita. Sitten jos joku hohtaa vähän vihreitä, niin siellä on yleensä salari kanssa. Mä pystyn rikkoon sitä sinkaan esimerkiksi. Tässä on tämmöinen kirkko, ihmiset huutaa apua tuolla, okei, mä tästä paketti sinne. Mun ei enää pelastaa sitä ihmistä nyt heti justiinsa. Tulee noin, paskaksi mennä tänne, sitten mennä tästä tänne pariin. Sitä täällä katsotaan, ihminen tuo turni, niin miksi? Nyt voidaan tappaa kaikki, kun ei mitään saareita enää. Ja... tässä on juttu, sä tavallaan opit sitten katsoa, että mitäs tuolla oikein on niin tuo ylhäällä vielä. Ja näkään tosta ihmisten pelastamisestakin saa kompon. Joo, tietenkin. Se on tuo human combo, joka nyt okay, tuonne palkki rupeaa laskeen. Niin siinä ajassa, jos tapat isää möllejä, niin saat pistit tuonne näin tuonne. Näin voitte! Tuonne ja sitten tuonne ryhmiä tuolta vielä. Ihmiä ja... jälkeen sitten pitäisi tänne ja ekstra lait tuolta tarpeen. Ja sitten tuosta vielä yikätä söimut. Sinko auttaa. Jäsi, karkuun ja sitten.
Niin sopii niinku huomaa, että mitä kaikki nää niinku tavallaan opiskelet tän kartan ja löydät tavallaan, että okei, mä tyy järjestäisi tänne puolelle, koska ollaan pois tältä puolta paskaksi. Niin tota, sitten vaan leikko rauhassa, ei, kato, mä kasin etelässä. No ne, vitu, mä en et saa sanomat kuin 5 kertaa enää, mutta pistän verran minä. Ei, se on ihan nolo vähän. Rauhoitu. Pahimpi, jos tulee niitä kunnan niinku herpallo sitten joka suunnasta, niin se on oikeasti keskittynyt herpaantuu. Tämä on yksi vihollinen jäljellä, mä voin rauhassa vielä tutkintakarttaa. Niin kuin tavallaan kattaa lopetella kisaa, että mistä on, niin kuin, mistä on vielä mitään bonareita. Ja sitten vaan okei, antaa tuolla tämmöisiä. Sittenkin oppii, että kannattaako me pelastaa näin ihmiset heti vai vasta ihan lopuksi. Onko siellä niinku noita ihmisen syöjiä pilaamassa sun meininkejä vai mikä on tota paras etenemistapa. Aselaatikoita esimerkiksi vaikka Sword on niin kastaa tota melkein niinku instakilli lähes kaikkiin, mutta kyllä tää sun pitää olla ihan siellä vieressä. Risk reward. Secret-exista mennä sitä bonusleveliä. Nää tavallaan tuostaan niin voisi sitä pituutta tähän kenttään ja sitten samalla tietenkin huomattavasti enemmän pisteitä. Täällä on niitä ihmisiä aukasta piilossa tosi paljon ja Eiköhän ihan hyvä tämmönen, että vähän niin tavallaan raketin heti pommin ampuu, joka se voi itse räjäyttää sitten haluamassaan kohdassa. Se on ihminen herästä. Selkeästi huomaa, että koskaan on niin mun Dark Souls-refleksit on niin, mä väistän vaan noita niin, siis violetteja hommia sun muuta, silleen mä en edes kuvitellut, että ne vois tuhota. Mä ajattelin automaattisesti, että ne on vaan väistettävä. Joo. Piste. Joo, tässä on kyllä se opettaa tämä peli, kun sä kohtaa, että mitkä sä voit tuhota ja mitkä ei. Että se on kyllä tuhoutumattomiakin, että ne porttaa yleensä, niitä ei voi tuhota. Piste. Nyt haluan tuota nurkasta vähän paremmin vastaaksi. Tuntuu, että se meni vähän kauemmin päästä tähän pisteeseen kuin meikäläisen. Vähän meni aikaa jo enemmän, mutta pari kiertä tietä lisää. Pistetä senkin enemmän, eli se on se päätoiminen juttu, että kunhan ei mene liikaa aikaa. Meitä kuoli monta kertaa tosiaan vähän noloja pistekertoja menetyksiä tapahtui, mutta kuitenkin semmonen... You bring shame to your family. Vittu oikeesti, niin kattokaa ja kuunnelkaa tätä niin itsetunto köyhää. Piste meininkiin näiden kahden välillä täällä. Mutta oikein se ei vielä ihan reilusti human save-aamatta, eli siellä näitä bonuksia vielä riittää. You fail to improve. No. Tietenkin perinteinen. Top 40. Joo. Maailman ranking listalla, että ihan silleen niin kuin tässä kohtaa peliä hyvä. Joo. Hänet tosiaan riittää näitä tämmöisiä mukavia bonus-challengeja, että toi sama kartta, mutta se on 4 minuuttia tosiaan vaan aikaa tehdä se. Siinä ei välttämättä hirveästi kannata niin bonus-leveliä vedellä sitten niinku, just tommosia. No, sekin on vähän semmoinen, että sitten se joko... Risk reward. Jos niin. Saat se lisää, niin tietysti voi voittaa min maksata sitä 4 minuuttia. Niin, ja sitten minä maailman tästä täältä yksi bonus-levi, tämä niin sanottu Aasia-moodi. Digital Forest. Eli kaikki menee huomattavasti nopeampaa vielä. Jaha! Vittu nyt, joo okei. Niin tämä on... ADHD, body engage, yeah! Joo, niin tämä on sitten, että jos haluaa viikon oikeasti niin kuin, sitten, tai näissä challenge-muodissa varmasti lesoillaan sitten siellä loppupeleissä sitten enemmän, että aikahan. Kuka tota... voi muuten sanoa tälleen huomiona, että ei pitkään aikaan tullut tuo meidän vitun variable bitrate noin saatanan korkealla nauhoituksessa. Okay. Tulee varmaan noin 1000 gigan failitus. Joo, nyt on kyllä väriä ja vauhtia. Ja hyvin pyörii kuitenkin siis niinku erittäin smoothit. No ja totta kai tää on Housemarquein peli. Niin. Oliko tää muuten tullut muille legelle? PClle.
Eli ainakin tällä tietoa, Jose Marco hän ei tätä tehnyt muistaakseni enää, vaikka seuraava peli niin ei ole virallisesti Sonyn peli, vaan ihan itse tota, julkaissut ja julkaisee pelinsä. Tietenkin hyvä yhteistyö edelleen Sonyn kanssa, jolloin tämä on nyt pleikkarille ja toistaiseksi ja PClle tosiaan löytyy, niin ainakin näillä tietoa voi olla, että tulee myöhemmin Xbox tai muita laiteversioita. Joo. Täytyy kysyä tuota kaverin tiimiltä sitten tarkemmin. Mutta se tässä tekee tämän niinku kivan tota, sen perinteisen oikein just tämän Housemark-tyylin, että sä niinku haluut vähän parantaa sun tuottua sitä. Mm-hmm. Lisää, ja, mutta toisin niinku joku Stardew Valley, niin tää ei oo mikään semmonen ihan relauspeli, että... Ai meinaatko? Tässä sitten mennään kovaa ja korkealta. Valtia vaarallisia tilanteita. Niin, tää ei välttämättä auta ketään silleen niinku rauhoittumaan. Ei, mä just tos mietin sillä lailla, että jos se on se niinku normaali moodi on sillä lailla, että niinku tää on niin ei mun peli. Niin nyt kun se vielä veristyy ADO sit ja Japanin. Sit siellä on kirjaimellisesti vielä, ei tää Jason, tää ei oo sun peli moodi vielä. Tuossa alleviivauksella. Jep, niin tässä tota, on hyvin sitä tota myöskin vaihtelusta riittävästi. Tässä kertaa opettaa sitä aika nopeasti ihan loogisesti näitä uusia pelin mekaniikoja, että minkälaisia uusia vihollisia on tulossa. Se heittää sulle yhden kerrallaan niitä ruudulle ensin ja katsoo, että handlaatko sä sen. Sä on yksi liiva tyyppi ja kun sä tuot sen sit pois tonne silta ja pääset sitten toiselle puolelle. Eikö tietysti sen jälkeen syöstä? Se on niinku tota, tuottava, että sä pääset jonnekin uuteen paikkaan. Järjestyksen, missä voi pitää suorittaa. Se juo päälle päin juoksevi. Ai juttu, mä saan hyppyhenkin tuolta niin kunnon niskaan. Sitä vaikasta riippuen se antaa sulle armoa, että mitä sulle tota, mitä sä saat pitää sen kuoleman jälkeen. Aivasti löysin vielä. Päästä sun mistä. Löytä sun naamalla. Niin. Tällä kertaa. I hit it with my face! Että tänne mun kuolen puolin paikalle jäisi triple dashi nyt. Mä hakee sen sieltä uudestaan. Joku niistä sun atribuuteista jää tai jos itemäisiä asemassa. Joo. Ja sitten aseet yleensä joko menetät tai sitten se vähän riippuu näistä mikä vaikutus sulla on päällä, että saaksä pitää sitten miekan vai pitääkö löytää se uudestaan. Joo. Ja nyt spree! Sivun suun, tai siis suurimman suun. Sama juttu jatkuu, että tavallaan sä opit näitä just tätä levelin tota, kikkoja ja salareita ja opit tavallaan pelaan sen kentän. Ensimmäinen kerta on niin kuin 100% vaan tiedustelua. Joo. Ja teko suosittakin pelaa ensimmäinen kerta näitä, onko tää sillä easillä? Niin, sä opit niin, vähän, niin. Että... Mistä niin? Näitä on tarkoituskin pelata useita kertoja. Joo. Mm. Joo, se on tässä kyllä on, että ihan hirveästi tavallaan syys sä odotat vaan, että pitäis on pitkä kampanja tai joku, että sä pelaat tän niin kuin ns. Kerran läpi. Siinä tulee valitettavasti kyllä pettymään, että tää on aika nopeasti pelattu ns. Läpi, mutta sitten se on niin kuin näissä hausumarukojen peleissä kyllä sitten tuttu. Tuttu kaava kuitenkin, että sitten sitä vasta, se peli vasta alkaa, kun tota sä oot sen pelannut kerran läpi ja gula. Opette täytä, että mitä tätä niinku, mitä tällä on mulla tarjottavaa sitten. Tuosta Porsche on tosi hidasta, mä en osaa, että täytyy tota niinku, kestää kauan charget tai... Se on varmaan tosi powerful! It is very powerful. Oi. Tossa, jos sä ehit istuu vähän aikaa ja... tähdä ja laukasta sitä. Niin sit se on niinku hyvä, mutta mun pelityyli on täysin käyttökelto, kun mä en voi niinku olla näin kauan paikalla niin tähtäämässä tai niin mä tykkään enemmän sitä rocket launcherista tai tosta grand heittimästä, kun se pystyy niinku aina ampuu sinne päin, mihin sä haluat, että joku kuolee ja sitten räjähtää vähän myöhemmin. Se on tämmönen challenger-huone kanssa. Jäi paljon ihmisiä hakemat tässä. Minä vaan syvemmälle tänne luolellaan ja sekin kuolla heti ja sitä peli opettaa vaikka aikaa, kun tällainen kivien takana löytyy, sitten tulee tuottavaa ympäristöä löytyy oikein just Resogun tyyliin ja sitten kunnolla lisää. Mutta tosiaan tää on nyt beta-versio, mitä nyt pelataan, eli tää saattaa sitten vielä muuttua tää peli. Se on aika hyvä tommonen poet.pisten pystyyn tota, palautekanavat suoraan Housemarkkujen suuntaan, eli tota, ovat kyllä hyvin tota, palautetta kuunnelleet ja ottanut vastaan just tämmöstä näissä himopelaajilta ja tota, ihan kasuaalipelti tietenkin, että mikä on se noin kultainen keskitie siellä, että puhelin käteen vaan ruvetaan huutaa sille WhatsAppissa porukalla. Haverille sille. Haverit ja vaan, että yksin siellä Housemarkuilla, niin sille voi soittaa. Tää tulee muistaakseni nyt kesäkuun 20. päivä tai jotain. Joo. Sille päin.
voisin tarkistaa. Voit lunkkaa sen tässä livenä, niin tota... Tosiaan PC- ja Pleikka-versio ainakin nyt näillä näkymin. Itse toisin päin palataan nyt Pleikka 4 Pro. Hyvältä tämä näyttää kyllä niillä vaihteilla tahansa. Joo, beta-vaiheessakin on jo. Tietysti nykyään beta tarkoittaa vähän eri asiaa kuin mitä joskus niin. Back in the day, mutta tota, joo. Mutta ainakin kunnon beta on mielestäni tosi hyvä, kun on ottanut tässä oikeasti sellaista, että sä voit niinku testaa kaiken näköisiä ominaisuuksia pelistä ja antaa palautetta niihin, palautetta ja bugikorjauksia ja muuta, että ei ole ihan semmoinen glorifioitu demo pelkästään, mitä Ubisoftilla ja muulla tehdään, että se tulee ensi viikolla ulos ja se on se finaaliversio. Täällä ei löydy muuta kuin Scheduled to be released 2017. Tässä kohtaa on tuonne tuhoutumaton turretto ylhäällä, että sitä ei pysty tuhoa millään. Se tekee tuossa kokemusta niin lieska liikettä sitä näin kentän läpi. Se joka sanoo, että okei, mun on pakko ottaa se huomioon koko ajan, dashtaa sen läpi. Samalla keskittyy kaikki näin vihollisiin ihmisiin, että vain ei pölli niitä kyllä niin kuin mä. Siis niin, materiaali riittää tähän täystä on. Jos mä oon väärässä, niin syyttäkää en käy ketjiä, mutta nyt tää teet June 20. Joo, eli kesäkuun taas. Ihan loogiselta. Ja ei ollut hirveän kallis peli käännyt, koska parikymppiä ollut hintalapussa. I bring shame. Joo. Thank you. Joo, siis tota... Housemarkin tyyliin peli, joka ei sillä tavalla niinku ihan hirveästi selittelyä tarvitse, mutta kun niinku liikkeessä näkee, niin homma on kertoo aika pitkälti kaiken tarvittavaa. I have failed. Tees mitään. But I must come back and try again. Siihen peli perustuu ja siltä peli vaikuttaa ja peli vaikuttaa toistaiseksi todella hyvältä jo tässä vaiheessa. Kertoo vielä tosiaan. Tuollaista challengeista kertyy tuollaista kurensia ja expaa ja muuta pikkukivaa, millä voi sitten nostaa lisää challengeita, avata lisää challengeja ja itselleen pieniä customization-optioita. Onko siellä shadereet? On. Eli nimenomaan tuohon hahmoon se laserin väri pystyy vaihtamaan sen armorin väriin, vähän erilaisia armor-palikoita. Voi olla naisella tai miehellä ja kaikkea tämmöistä pikkukivaa. Itse tuosta pikselistä hirveästi näe, minkä väriset tissit sillä on, mutta kuitenkin se sieltä löytyy. Minkä väriset tissit? Mä anyway, joo. Hei, joo. Kaikki värit käy pelipelissä. Kyllä, se on oikein. Joo. Kaikki tissit, tervetuloa. Kyllä. Niin, en mä tuossa kertaa tästä hirveästi uskalla sen verran enempää sanoa, koska peli vakuuttaa itsellään. Kyllä, ja katsotaan, että vielä sitten koko version, että jos sitten te, jotka tätä tulette pelaamaan, joihin siis... Niin. Tai reilisyyden nimissä kuuluu, koska ihan vaan siis vaikka niinku, mä dikkaan kattoo näitä Housemarquen pelejä, mutta vaan siis mulle ei. Hand-eye coordination ja kaikki, niin siis ei vaan ole olemassa. Joo, mä ajattelin digannut tämmöstä. Ja kun se shooter ja smuppi perinne on semmoinen vahva, niin sitten näistä tykkää just nimenomaan sen bullet hell meiningin ja sen refleksipelaamisen takia. Se on tavallaan myöskin rentouttavaa pelata se, kokeilla se yhden kerran pelata se kartta läpi, yrittää parantaa sitä omaa pistettä ja sillä ah, okei. Se oli hyvä, ensi viikolla uudestaan. Et se on semmoinen roguelike-tyyppinen. Niin, nyt mä oon käyttänyt kaiken niin kuin itsestäni tähän yhteen effortiin niin, ja pitää antaa taas antaa. Joo. Nyt pitää taas ladata akkuja, että mä oon valmis seuraavaan henkiseen täydellisen perfectronin hakemiseen. Kyllä. Eli jos oli niinku epäilyksiä siitä, että onko esimerkiksi Mapen ja mun käsitys rentouttavasta hyvin erilainen, niin tässä ainakin saatiin tota... Jotenkin kärkevä todistus, että kyllä näin on. Joo. Tosiaan sitten, kun olette pelanneet koko versiota, te meistä, jotka sitä pelaatte, niin katsellaan sitten, että mitä tuntuu, onko se mulkaisu sillä tavalla mielekäs. Että, on muuta sinne. Voisitte lisätä sinne kaverilistalle ja jos lisäätte, niin pistäkää ne viestiä, että neli peli tai joku tietää. Jotain viestiä, kaikki blankot, ystäväkutsut, deletoidaan. Hylätään valittomasti. Kyllä. Mutta just tämä on sellainen peli, missä tykkää vähän sitten vertaa niitä e-peniksiä ja... Sitten Sebastian tulee ja pilaa kaiken. No niin. Mutta se on hyvä, koska tässä on nimenomaan semmoista jotain tavoiteltavaa ja vähän semmoista peliä, että voi sitten vähän lesolla kaverille ja katsoa, että kuka on sitten kovin kundi tai kunditar siellä kulmilla. Eli ei muuta kuin B-pippelit eli vippelit esiin ja kesäkuun 20. pääsit sitten hakee taas sitä mittotikkua nimeltä Next Machine. Joo, Death Machine vaikuttaa todella kovalta ja saa minun suosituspeukkuja. No niin. Ei muuta kuin kikkeleitä mittailee. So hard right now. Moro.